Mä olin eilen mun kaverilla ja sitten mä olin tänään Riihimäessä ja mä päätin näyttää ekana, kun mä vaihdoin mun kotiin kaapitseen ja sitten mä ajattelin näyttää, että mitä mä ostin sitten Riihimäestä. Eli ensimmäisen, mitä mä vaihdoin mun kaverin kanssa, oli mä en nyt tiedä ulkojärkestä. Mä vaihdoin eka tän ja sit ton ja sit ton. Vaan että nyt tässä on yksi, jota on tämmönen aika normi koira. Sitten on tämmönen koira. Sitten tällainen kissa. Sitten on tämmönen peura. Tai vampi. Tai jotain. Sitten on tämmönen kissa. Sitten on tämmönen vesinappalainen. Mulla oli tää joskus, mutta sit mä vaihdoin tän sille. Sitten on tämmönen puudeli ja tämänkin mä oon vaihtanut sille joskus, mutta sit mä vaihdoin tän takas. Ja tässä oli nää kaikki petsit, mitä mä vaihdoin sen kanssa. Kun mä olin siellä Riihimäessä, niin mä ostin 2 petsiä sieltä. Eikä me käytiin löytötekstissä ja mä ostin tän. Se on tämmönen. Ja tän mukana tuli tämmönen mais. Sitten tämmönen pussu ja tää on aivan ihana. Ja tän mukana tuli joku tämmönen tava, joku jäätelö tai sitten se on 2 porkkanaa tai karkkia tai jotain muita. Eli tämmönen. Eli tommoset, ja sitten mä ostin tämmösen paketin. Tämmönen. Ja nyt mä näytän, mitä siellä mukana tuli. Ja mä en käy, siinä mukana ei tullut eikä mä ostin tämmönen, jos olisi tullut, mä antaisin sen naapureille, tai sitten mä käytän vaan noita tavaroita. Eli ensimmäisenä tuli tää. Tähän mä oon vaihtanut vesipaperin, koska ton saa irti ja vaihdettua, mutta joo, eli tämmönen, ja toi lähtee tosta irti, et siihen voi laittaa niin kuin pyyhkeä roikkuu. Ja noi tarrat tuli tän mukana, niin mä liimasin ne tohon ja ton tarran. Sitten sen mukana tuli vessanpönttö vetää jonkun auki. Tälleen. Mä tajun, miksi tein nyt tarkentaa. Noin, ja sitten tuossa on just kukkaa tämmönen. Sitten sen mukana tuli tämmönen hynny. Se kuuluu näin. Sitten siinä on myös se, kopit. Sitten sen mukana tuli tämmönen ja se tämmönen, se kuuluu tohon menee. Eli noin se tohon menee vaan tolleen. Sitten joku istuu tossa, sitten voi samalla vetää tuolta. Sitten sen mukana tuli tämmönen ihana pehmeä pyyhe. Se kuuluisi niinku tohon. Sitten tämmöset ihanat tohvelit, ja ne käy petseille ja mä oon käyttänyt näitä jo 2 petsille. Mä voin näyttää, mitä ne näyttää. Eli tolleen hylki. Mä tiedän, että ne menis tohon, mutta kun se sorkat on tolleen. Ja tämmösiä mintuvihreitä, jos on tällaisia punaisia kukkia. Sitten tuli tämmönen pesuaine. Siinä on tämmönen tarra, mikä piti liimaa itse. Sitten tuli, tää näyttää muffinsilta, mutta oikeesti tää on tämmönen kukkajuttu, mikä on tämmöisessä ruukussa. Sitten tuli joku tämmönen, tää on kai joku leivot tai sitten joku muu muuta juttu. Sitten toinen vessapaperi, tähän piti liimasta ja tarraa, mä en tiedä miksi, mutta siinä kuvassa näytettiin. Viimeinen tämmönen vessanpetari ja sienteline, eli tän saa irti tuolta ja takaisin. Siinä näkee tuommoista kukkakuvia. Tulee hienosti. Niinku tuollaista. Ja nyt mä siis näytän, miten mä tykkään sisustaa tän vessan silleen omalla tavalla. Miltä se näyttää siis. Eli tältä se näyttää, jos mä sisustaisin tän. Toivottavasti tykkäsit videosta, tilata kanava Peukutilussa, jos tykkäsit. No niin, ei muuta. Moikka!